Tervehdys kaikki Inderes TVn katsojat. Viitsekuri raportoi tänään Q3-tuloksensa ja mulla on tuttuun tyyliin haastattelussa yhteen toimitusjohtaja Antti Koskela. Terve Antti. Terve Onnittelut ensimmäisestä kokonaisesta kvartaalista Viitsekurin ruoressa. Ehkä myös vähän, ei, ei ehkä niin, mukaviakin asioita tähän neljänneksen mahtunut niin voidaan vaikka aloittaa niistä, että joudut tuossa vähän näkymiä näkymiä laskemaan kasvuohjaistusta erityisesti, niin mitä, mitä siinä oli tekijöitä taustalla? No mä ehkä palauttaisin ihan ensiksi meille vähän sitä, mitä me yrityksenä taas tehtiin, että, että me uskotaan niin kuin vahvasti, että nämä pienten ja keskisuurten yritysten tietoturvatarpeet vaativat vahvaa tekoälyä ja automaation käyttöä ja näiden suuryrityksille suunnitellut ratkaisut ei välttämättä sovi näille pienille. Ja me ollaan sitten siitä lähdetty siihen, että me ollaan rakennettu meidän tietoturvakyvykkyydet tähän Elements Cloud ympärille ja tuodaan niin kuin palvelut tähän ympäristöön ja me ollaan nyt tällä matkalla. Ja jos me katsotaan nyt sitä ohjeistusta, mitä tehtiin, niin siellähän oli, oli asiakas poistumaan näissä pitkäaikaisissa hallinnointien palveluiden asiakkaissa. Ja sitten konsultointipuolella niin käytettiin vähän kitsaammin niitä tietoturvapudjetteja. Ehkä näissä palveluissa oli haasteita, mutta siellä alla, niin tämä Elements Cloud-ohjelmistot ja erityisesti Cloud Protection for Salesforce, niin kuin, niin kuin, niin kuin toi, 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 toi tasasta kasvua. Kyllä sinne pinnalle mennään, niin mainitsitte sen, että saksan kielessä Euroopassa koko alkuvuosi oli ihan hyvä, mutta siellä kasvuvauhti on silti hidastunut ja samaan aikaan myös, mä sanoin, että Iso-Britanniassa ja Yhdysvalloissa on myös kasvu ollut hitaampaa, niin mitä tekijöitä siellä taustalla, onko se pelkästään tämä heikkoa markkinatilannetta vai onko myös kilpailukentästä tapahtunut jonkinlaisia muutoksia? No Saksan markkina on meille kyllä tosi vahva ja meillä on ollut tosi vahvaa kasvua siellä – niin kuin kokonaisuutena, mutta tässä kvartteri kolmosen aikana johtuen sitä markkinatilanteesta, niin siellä on niin kuin päätöksenteko alkanut hidastumaan. Se varmaan näkyy muillekin yrityksille. On varmasti asia, jota kannattaa niin kuin seurata laajemminkin. Äh, laajemminkin. Tämä meidän eurooppalainen vaihtoehto ja se, että meillä on fokus näihin keskisuurin asiakkaisiin mittelstandiin, niin se on kyllä puhuttelee Saksassa hyvin ja meillä on, meillä on hyvä, hyvä, kilpailutilanne sen suhteen, että miten me voitetaan näitä hallinnoituja palveluita sekä näitä Elements Cloud-asiakkuuksia. Ja sitten ehkä siitä Iso-Britanniasta ja, niin kuin, ja Yhdysvalloista, niin siellä on meillä ollut paljon pitkäaikaisia asiakkaita ja siellä, siellä niin kuin näkyy vähän tämä siirtymä tähän ison yrityksen pelikirjan muutos, eli osa yrityksistä ei enää osta hallinnoituja palveluita, vaan ne siirtyy käyttämään omia tietoturvatiimejä ja ohjelmistoja käyttäen. Ja kaikki asiakkaat ei toimi näin, mutta osa on toiminut ja se on meillä on nähtävissä siellä. Mut yleisesti ottaen Iso-Britannia on Euroopan suurin tietoturvamarkkina ja me ollaan nyt aktiivisessa kanavan kehitysvaiheessa siellä ja ollaan solmittu uusia kumppanuussopimuksia, joiden kautta me sitten päästään niille keskisuurille ja pienemmille asiakkaille. Kyllä. Olisi, täytyy tähän lisätä tässä tulos webcastissa monella analyytikalla niin kysymyksiä siihen liittyen, että onko että muutamia isompia asiakkaita menettänyt, kun keskittyy erityisesti näihin keskisuuriin, niin onko teillä vielä asiakaskannassa paljon, paljon näitä suurempia, missä on samanlaista riskiä? Pystyykö siihen sanomaan mitään tässä kohtaa? Oikeastaan tässä kohtaa ei mitään. Ja palataan siihen, meillä me on tullut investor -päivä, päivät tulossa marraskuussa, niin mietitään, että voi, olisiko siellä oikea paikka sitten avata tätä ja millä tavalla. Kyllä. Jos katsotaan Q3 kannattavuutta, siellä nyt oikeastaan käyttökate oli ihan mukavasti positiiviseksi käänty taas ja kannattavuuskäänne etenee erityisesti siellä elements niin miten tyytyväinen olet itse tähän operatiiviseen kannattavuuskäänteen kehitykseen? Olen kovin tyytyväinen, että me ollaan menty iso muutosprosessi yhtiössä läpi viime vuosina siitä, mistä me lähdettiin niin kuin kehittämään ja onhan se hieno olla niin kuin positiivisilla numeroilla niin kuin esittämässä näitä tulosjulkistuksia sekä omalle henkilöstölle että että täällä, että on tyytyväinen siihen, ja, ja se ei ole pelkästään niistä viime vuoden kustannussaista vaan on jatkuva, jatkuva parantaminen niin kuin sekä siellä cross-margin tota, ja katerakenteessa, että, että kuluissa, niin kyllähän se näkyy siinä. Ja sitten jopa niin kuin konsultoinnissa, jossa oli matalampi liikevaihto, jos verrataan vaikka kvartteri ykköseen, niin matalammalla liikivaihdollakin pystyttiin tekemään break-even epittämielessä. Ja sitten tämä CPSF, Cloud Protection for Salesforcein kasvu veti sen lähelle jo sitä, että oltiin todella lähellä, että kaikki liiketoiminta-alueet ja segmentit oli positiivisella. Kyllä. Se raportoituja lukuja katsotaan, että on aika iso nyt alaskirjaus, mistä eilen illalla tiedot, konsultointiin liittyen, niin voitko sitä vielä vähän avata, että miksi, miksi näin tehtiin? Jos on, sehän on niin kuin velvollisuus hallituksella toimitusjohtajalla niin kuin katsoa tätä niin kuin, arvoa meidän käsissä, value in use, niin kuin huolellisesti. Ja me ollaan katsottu tätä markkinariskiä niin kuin Helsingin pörssissä ja sitten sitä meidän liikevaihdon näkymää ja päätettiin tehdä tuollainen, tehdä joka tulee tehdä. Kyllä. Sitten teillä on tosiaan koko vuoden käytännössä ollut... Tämä tää strateginen arviointi liittyen sekä konsultoinnin että sitten myös tähän Cloud Protection for Salesforce-liiketoimintaan, niin voisi antaa pientä tilannekatsausta, missä näiden osalta mennään tällä hetkellä. Konsultoinnin suhteen me siinä Q3-raportissa kerrottiin, että me ollaan aktiivisissa keskusteluissa niin divestoinnin, divestoinnin suhteen, ja, mutta ei ole päätöksiä vielä tehty. Se on ehkä se taso, mitä tässä, tässä avaisin ja cloud protection liiketoiminnan suhteen me kehitetään sitä itsenäisenä liiketoimintana. Ja katsotaan sitten tulevaisuudessa, että mitä, mitä mahdollisuuksia, minkälaisia muita vaihtoehtoja meillä on. Ja me ollaan organisoitu nämä myös erillisinä liiketoimintoina. Me ollaan siirretty meidän yhteisistä funktioista, kuten vaikka talous, henkilöstöhallinto, tämän tyyppisistä rooleista, IT-ihmiset suoraan näihin liiketoimintoihin. Ja se niin kuin helpottaa sitä, että niitä voidaan käsitellä ja pyörittää itsenäisenä ja helpottaa kaikkia muita mahdollisia strategisia optioita. Kyllä. Kysyn vielä sille Cloud Protection for Salesforceen liittyen. Tosiaan nythän Q3 luvut lähti kehittyyn tosi mukavasti oikeaan suuntaan. Siellä kuitenkin oli aika pakata kehitystä ollut useamman neljänneksen, niin mitä tekijöitä siellä oli taustalla, että saatiin näin hyvä kasvupyrähdys ja kannattavuuskään tehty? No kyllä siinä on varmaan se systemaattinen hyvä työ, mitä siinä sen tiimin johdolla on tehty, että me ollaan Meitä vähän niin kuin paino niitä lukuja muutaman ison asiakkuuden poistumaa niin yli 12 kuukautta sitten, ja se näkyy aikaisemmin niissä luvuissa vähän liiankin vahvasti. Hmm. Me yritettiin viestiä markkinoille, että tulee koko ajan lisää uusia asiakkaita. Asia, niin kuin se pohja-asiakaspito on hyvä, ja olihan se mukava näyttää nyt, että on 38 prosenttia ARR-kasvua, ja sitten oli 108 prosenttia oli se asiakaspito. Eli semmoinen niin kuin land and expand, niin kuin sanotaan englanniksi, niin semmoinen strategia toimii siinä ja toivotaan, että pystytään jatkamaan samalla vauhdilla, että olisihan hienoa. Kyllä, toivon myös samaa. Sitten jos vähän vielä puhutaan noista pilvipohjaisista tuotteita ja niiden kasvunäkymistä. Nyt vähän mainitsit, että on ollut markkinatilanne tällä hetkellä heikko, mutta kuitenkin myös lanseerat tämän uuden exposure management tuotteen. Miten kuvailet sitä kasvua, kasvunäkymää jat, jatkon kannalta? Joo. Mä lähtisin ehkä siitä, että mitä se pienen, pienen ja keskisuuren yrityksen pelikirja pitää olla? Ja me ollaan puhuttu paljon siitä, että siinä pitää tuoda vahvasti tekoälyä ja automaatioita, jotta se ratkaisee ne keskeiset, se keskeiset tietoturvatarpeet. Ja nythän tässä Euroopassa tuli nyt tämä NIS-2 lainsäädäntövoimaan 17. lokakuuta, ja se asettaa niin kuin voimakkaita paineita myös yli 50 henkilöä ja yli 10 miljoonaa liikevaihtoa tekeville yrityksille ja myös pienemmillekin, jos ne on osa tämmöisiä kriittisiä jakeluketjuja. Että siihen kyllä kannattaa tosi paljon kiinnittää huomiota. Se edellyttää tämmöisen niin kuin tietoturva, tietoturvaprosessien, niin kuin tässä niin kuin, miten, sä, miten sä havaitset tietoturvapoikkeamia, eli XDR, sekä että miten, miten löydät, äh, miten hallitset digitaalisia riskejä ja teet niille jotain. Ja on juuri se, mitä me Exposure Managementissa tehdään. Ja, niin kyllä siinä on niin kuin ihan hyvä, hyvä paikka. Sitten kysyt siitä kasvusta, että mikä sitä kasvua draivaa tässä, niin kyllä me sitten ollaan katsottu myös, että miten me parannetaan sitä meidän tapaa tehdä liiketoimintaa. Me ollaan katsottu meidän kumppania asiakaskenttää, miten sitä segmentoitaisiin paremmin, miten fokusoidaan tiettyihin kumppanuuksiin ja miten siellä voidaan niin fokusoidusti niin tehdä kasvua ja miten tuodaan digitaalista... Niin kuin ostokokemusta ja digitaalista palvelua sitten niin kuin enemmän volyymiasiakkaille. niin siellä on paljon keinoja, millä tavalla me voidaan skaalata ja te toimia paremmin. Että se pohja business paranee sitten fokusoidusti, vielä kasvetaan lisää ja Nykybisneksessä sekä myös näissä uusissa lähdöissä, mitä meillä on. Ehkä siellä vielä Exposoriin niin ottaisin sen jutun, että se on just se, mitä se pienten ja keskisuurten yritysten pelikirja tarvitsee, että sä pystyt proaktiivisesti niitä riskejä hallitsemaan ja tekemään niille jotain, että se oli siis semmoinen hyödyllinen työkalu, minkä voisi vaikka jokaisen hallituksen pöytäkirjaan liittää, että näin olemme tehneet joka kuukausi ja toimineet huolellisesti. Hmm. Ja me uskotaan, että tämä on keskeinen osa sitä koko pakettia, ja siksi me ollaan rakennettu tätä Elements Cloudia, että kaikki te turva asiat, kyvykkyydet samasta paikasta palveluineen integroidusti, ja me ratkot tuodaan eurooppalainen vaihtoehto keskisuurille asiakkaille, ja näillä me uskotaan, että se kasvu sieltä tulee. Näistä varmaan kuullaan sijoittajapäivässä vielä lisää. Sitten. Kyllä ja tervetuloa Atte sinullekin sinne meidän Wood City-toimistolle ja marraskuun 22. päivä ja aamupäivästä, että, mielellään kerrotaan sitten lisää, mihin suuntaan me mennään. Joo, ehdottomasti tulen paikalle. Kysyn vielä loppuun sen, että nyt kun tosiaan puhutte vähän, että mistä kasvua tulee, mutta jos mietitään se kannattavuuskäänteen jatko, niin onko se erityisesti jatkossa tämän kasvun, kasvun mukana tapahtuvaa vai näetkö vielä, että operatiivisessa kulurakenteessa olisi viilaamista. Tuossa just oli tuo analyytikkotilaisuus just ennen, ennen tätä, niin olen ihmisenä semmoinen, että mä ajattelen sitä, että meillä on asiat, mitä meidän pitää optimoida, ja se on jatkuva prosessi, että ei voi olla koskaan tyytyväinen siihen asioiden nykytilaan, vaan sä jatkuvasti parannat niitä. Se on systemaattista pitkään tästä työtä, ja ää, se ei ole tämmöisiä isoja liikkeitä. Ja, ja sitten ja sitten toisaalta sit uskalletaan investoida niihin uusiin alueisiin, mistä kasvetaan. Että se on sen kasvun ja optimoinnin balansointi, niin sitähän tämä on. Ja en, en varmasti jätä mitään kiviä kääntämättä niin kuin kannattavuuden kanssa suhteen. Kiitos Antti näistä kommenteista ja jatketaan sitten sijoittajapäivässä marraskuussa. Joo, kiitos paljon ja oikein mukava olla täällä taas.